Lapissa on semmonen ihan selkeä ongelma, joka me ollaan Nakin kanssa tässä huomattu, kun me ollaan jututettu näitä yrittäjiä. Se on semmonen, että talvisin tulee paljon sesonkityöntekijöitä. Eräskin esimerkki kertoo, että heille tulee 30 työntekijää ja vuosittain heille pitää etsiä asunnot, koska muuten nämä työntekijät ei tule sinne. Ja kun me tutkittiin tätä ongelmaa, me haastateltiin yrittäjiä ja sitten haastateltiin myös näitä sesonkityöntekijöitä. Ja me tultiin siihen tulokseen, että me pystyisimme ratkaisemaan tämä sesonkimajoituksen ongelma helposti niin, että se ei maksa yrittäjälle käytännössä yhtään mitään. Toki joutuuhan siihen nyt alussa investoimaan yhden projektin verran, että saa sen homman pyörimään. Mutta pitkässä juoksussa, jos katsotaan tuollaisella 5 vuoden perspektiivillä, niin ongelma olisi kerralla ratkaistu. Ja kustannus olisi 0 euroa. Ja sen jälkeen se jopa tuottaa. Mökkihän säilyttää hyvin arvonsa. Sanotaan näin, että 5 vuodessa siitä saa 60-65%, silloin vielä jälleenmyyntiarvoa. Nämä voi ottaa leasinginä osamaksulla tai ostaa ihan suoraan. Yhden mökin hinta per vuosi on 6 000–6 500 euroa. Se majoittaa 2 henkilöä. Eli yhdelle henkilölle tulee hintaa joku 3 000–3 500 euroa. Ja jos ajatellaan, että sitten työntekijä maksaa vuokraa siitä asumisesta se 500 kuukaudessa ja sitten maksaa vedestä ja sähköstä maksaa pikkusen, niin se maksaa silloin 3 300 takaisin. Joka tarkoittaa sitä, että yksi vaunu on käytännössä ilmanen. Ja 5 vuotta tästä eteenpäin, niin sä teet sillä jopa tuottoa. Me ollaan tämän Lapeland Village ajatuksessa ymmärretty, että on aikamoinen vaiva etsiä nämä paikat aina työntekijöille. Ja kun me ollaan nyt tässä itse harjoiteltu tätä perustamalla tämmöinen kylä, niin meillä on aika selvää se, että millä tavalla mahdollisimman vähällä vaivalla ja tämmöisellä kertatyöllä pystyttäisiin rakentamaan semmoinen kylä, että siellä pystyy ihmisiä majoittamaan niin, että ne jopa viihtyy siellä. Keskimäärin se tällä hetkellä on 1,5–2 kuukautta tilauksesta, kun vaunut on sulla pihassa. Ja sitten on tietysti asentamiseen muuhun menee noin viikko. Aika hurja lupaus, jos sä vertaat johonkin rivitalon rakentamiseen, jossa lupaprosessi vie helposti jo vuoden ja sitten se maksaa 2 miljoonaa, niin kyllä mä sanon, että tässä voisi olla sellainen ratkaisu, jota kannattaa ihan oikeasti miettiä. Lapeland on myynyt yli 1000 vaunua yksityisille. Näitä vaunuja on paljon majoituskäytössä ympäri Suomen, myös Lapissa. Ja ne kelpaa myös turistille. Niin oikein suunniteltuna mä oon aivan varma, että se kelpaa myös henkilökunnan majoitukseen. No puhutaan vähän tekniikasta. Miten viemäröinti esimerkiksi on ratkaistu. Me ollaan nyt käytetty Meltexin ratkaisua sillä tavalla, että jokaiseen vaunuun tulee käytännössä kunnallistekniikka, mutta sitä ei tarvitse kaivaa sinne maan sisään. Eli käytännössä me tehdään paineviemäri, joka yhdistetään sitten kunnan viemäriin ja sitten kunnan veteen. Ja nämä on testattu sillä tavalla jo tuossa viime talvena, että nämä kestää semmoiset 40 astetta pakkasta hangen pinnalla nämä putket. Eli ei tule semmoisia jäätymisongelmia. Sähköpuoli on silleen, että 16 ampeerin sulakkeella toimii vaunut. Ja niihinkin tarvii sähkökeskuksen, josta sitten jaetaan ne niihin vaunuihin. Eli ei tarvitse tehdä mitään järkyttävän suuria LVI-sähköinvestointeja. Toki tarvii sähkö- ja viemäriliittymä. Entäs sitten lämmitys? No, vaunut on kehittynyt todella hyväksi vastaamaan arktisiakin olosuhteita. Eli siellä on lattialämmitys, sitten siellä on sähköpatterit. Viimeisimpänä keksintönä on tehty tämmöinen niin kuin tuloilman lämmitys, että ei tule tämmöisiä
huurtumisongelmia esimerkiksi tuloilmaksi. Näissä on painovoimainen ilmanvaihto ja sitten esimerkiksi niin kuin suihkuhuoneissa on sitten poistoilma, moottoroitu poistoilma, jolla sitten höyryt poistetaan pois. Eli saadaan todella kiva ratkaisu tehtyä asiakkaille. Okei, minkälaisia nämä mökit sitten tulisi olla sille henkilökunnalle? Eli ensimmäinen asia on tietysti tärkein asia on peseytyminen ja varastotilat ja nukkuminen ja ruoanlaitto. Riippuen vähän siitä, että minkä tyyppistä työtä ihmiset tekee, niin tarpeet vaihtelee. Jos meillä on vaikka safari, mä oon entinen safarifirman vetäjä itsekin, jos meillä on vaikka safarityöntekijöitä tai ohjelmapalvelutyöntekijöitä, niin heille on hyvin tärkeää se, että pystytään tekemään varustehuolto kunnolla ja kuivaamaan varusteet ja näin. Jos taas sitten hotellihenkilökunta, niin se ei ole ihan yhtä määräävä tekijä. Ratkaisuja on monennäköisiä. Voidaan miettiä tätä asiaa sillä tavalla, että on pelkkä tämmöinen majoitusyksikkö ja sitten on erillinen huoltorakennus. Voidaan tehdä saunavaunua. You name it. Tämmöinen kylän perustaminen sinänsä aika helppoa. Eli mitä siihen sisältyy? No ihan ensimmäisenä tietysti ota muuhun yhteyttä, jutellaan, että minkälainen sun ongelma on. Sitten katsotaan, että minkälaista ratkaisua me voitaisiin sulle tarjota. Mietitään, että missä se voisi sijaita. Yleensä se on aina parempi, jos se on lähellä työpaikkaa. Ja sitten me lähdetään sitä suunnittelemaan. Ja me kuljetaan niin sanotusti käsi kädessä tässä projektissa. Että meillä on se kokemus, että okei, miten tämä niin kuin menee kunnan kanssa, miten tämä menee tekniikan kanssa. Ja me tuetaan teitä alusta loppuun.